Suomi radio. Kuunnellaan nuorten sadun radio. Ja tän on sinut mukani. Hei, tulen mä mukani. Hei, tulen mukani. Aurinko on aurinko. Tätä aurinko tulee. On täydellinen ilta tiedossa, kauniin Irmelin seurassa. Ai ai ai, kohta päästään juhlimaan, paitsi ettei hän tullutkaan. Irmelin tahdon juhlia, tänä iltana ilman sinua. Rakkaani, tule luokseni, Irmeli. Pistin uuni, juusto voi leivät. Pöytään sytytin kynttilät. Nyt kelpais tulla kyllä kenenkään vaan, mutta odotan vain sinua. Sulla on kissa. On jo, kissa. Jonka nimi on Misu. Joo, tai sillä on oikeastaan monta nimiä. No mitä muita? Ja se on Peto ja sit se on Mikueli ja... Eihän se voi olla Peto ja Misu samana päivänä. No on, kun sillä on niin monta mieltä. Sehän on kissa silloin. Se on sellainen, että se aina kantaa kaikki... Linnut ja hiiret kotiin. Ja pienet koirat. Niin. Ootko itse vähän kissa-ihminen, kissamainen? Olen. Millä tavalla? Ootko itsenäinen? Ootko peto? No, vois sanoa niin, että musta on semmosia piirteitä, että mä joskus petomainen ja joskus on kiltti ja kehläinen. Oletko naisellinen? Kyllä mä voin sanoa, että mä oon naisellinen. Mutta mä oon ehkä se sellainen naisellinen, että... Usein sanotaan, että naisellinen nainen on sellainen, joka pukeutuu hameeseen ja on hirveän, kaikilla tapaa hirveän naisellinen, mutta mä oon ehkä silti naisellinen, vaikka mä pukeudun välillä sporttisestikin ja farkkuihin ja muuten, että kyllä mä voin silti sanoa, että mä oon naisellinen. Sä olet ammattilainen näissä asioissa, näissä kisoissa. Onko sua prepattu tätä tilaisuutta varten, tätä haastattelua varten? Onko joku... sanonut sulle, että hän varmasti kysyy niin ja näin. Ei oo. Kukaan ei ole preipannut mua ainakaan tätä haastattelua varten, mutta muuten mä oon saanut hirveästi ohjeita kaikilta ystäviltä tutulta ja kaikilta niin kävelyä varten ja tällaista varten, mutta haastattelua varten ei oo kukaan. Tukasi kasvaa. Elena, baby, anna tukasi kasvaa. Mutta kerro mulle, baby, mikä sankoissa maksaa niin. Tanssimaan sut haen, hiuksesi mä näen, se minun mieltään virkistää. Urmatassa voit mut aina uudelleen. Säihkyvät kuplit sinun alkapäiläs näin Elinaa. Anna tukasi kasvaa. Elinaa, baby, anna tukasi kasvaa. Kerro mulle, baby, mikä sampoissa maksaa niin.
tukasi kasvaa. Sinä puhut ilmeisesti englantia paremmin kuin suomea. Why is that? I guess because my mother tongue is Swedish. Äidinkieli on ruotsi siis. Niin. Oi. Where are you from? Where do you live? Missä hän asuu? In Pietarsaaressa. In Pietarsaaressa. Olet sanonut, että olen ystävällinen, aika hiljainen ja avulias, joka on musta liikuttava. Mitä se tarkoittaa avulias? Et millä tavalla? No mä yritän auttaa ihmisiä sen verran kuin minä pystyn. Anna esimerkki. Jos. No. Jos ne haluaa, että minä teen jotakin heille, niin mä yritän auttaa, jos mä osaan vaan. How's your English? Do you speak English? Yes. Do you speak English better than Finnish? No. It's more difficult. Mitä sä odotat näistä kisoista? Mitä sä luulet saavuttavasi? Mä haluan ainakin enemmän niin kuin töitä tällä mallialalla. Eli ihan ammattipohjalta? Joo. Ja sitten uusia kokemuksia. Siis minkälaisia kokemuksia? No, esiintymiskokemus. Ahaa, sä pidät esiintymisestä. Mikä siinä on niin hauskaa esiintymisessä? Okei. Okay. Ja jos onnistut näissä kisoissa, niin sä joudut edustamaan Suomea. What will you tell people in English about Finland? Millä tavalla kerrot englanniksi Suomesta? This is very nice country. It's clean and safety and puhdas ja turvallinen maa. Yes. Ja paras. Yes. Is it really the best? Yes, I think so. Could you imagine that you would leave Finland and live abroad for the rest of your life? Yes, I think. For what reason? Mistä syystä hän voisi mahdollisesti jättää Suomen ja asua ulkomailla? Maybe to have more experience and saisi lisää to promote my career. Ja ammattisyistä. But not just because you met a handsome foreign man. No, I'm not. Ei vaan miehen takia. Keitä ne on ne sankarit? Elokuvan sankarinaiset, jotka kauneudellaan kaikki lumoaa. Keitä ne on ne sankarit, elokuvan sankarimiehet, jotka heikompansa tietään kumoaa. Me ollaan sankareita kaikki, kun oikein silmin katsotaan. Me ollaan sankareita. Ihan jokainen.